No niin, ja morjesta vaan kaikille, ja tänään koetaan teille uutta videota, ja tässä videossa avataan tämmönen Year in Review Player Picki. Tämä tuli silloin vähän aikaa sitten, tai eikö sitä aika kauan aikaa, kun tämmönen viimeksi tuli, ja sieltä muistaakseni saatiin ei ollut Antoni, se oli Galeno, joo, se oli aika iso L viimeksi, ja totta, tänään me toivotaan oikeesti semmoista kovaa. Jos tuossa joku ei tiedä, mikä tää on, niin täältä tulee kaikki viime vuoden, ei tän vuoden, vaan viime vuoden tämmöset SBC-kortit, eli tää voi tulla. Play of the Month Ronaldo, Play of the Month Salah, Play of the Month Vinicius Junior. Ne on ehdottomasti kolme, mitkä mä haluan ehdottomasti. Mä haluan sen Viniciuksen, koska se meni sinne LVX mukavasti Neymarin tilalle. Koska musta tuntuu, että se on parempi kuin Neymar. Mutta täällä oli myös semmonen, tää oli niinku repeatable, tässä oli kaksi pysty tehdä. Eli tässä voi tehdä vielä tämän jälkeen yhden, mutta tänään ei kyllä tehdä, en usko ainakaan. Mutta lähdetään avaamaan tämä ja toivottavasti täältä tulee jotakin hyvää. Tehdään vaikka silleen, että pelataan täällä yksi matsi, eli se on maalivahti. Mun mielestä täältä ei voi tulla ehkä maalivahtia, en tiedä. Joo, oi! Oh. Come on! Sieltä tulee Mohamed Salah. Se muuten menee Rodrigon tilalle. Ai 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 ai, toi on kova. Kotsaki ja Pique. Kotsaki olisi voinut mennä ton N. No en mä, onko se parempi kuin Andyka, mutta silti. Salah on top kolmessa. Sain, toi oli kova. Mä voin näyttää teille. Siis toi on oikeasti hyvä. Oi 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 oi, come on. Me voidaan katsoa ihan vertailun vuoksi. Että onks toi parempi kuin Rodrigo? Musta tuntuu, että toi on parempi kuin Rodrigo ehdottomasti. Koska ainakin jos katsotaan ratingia, niin tää on oikeesti. Joo, kaikissa muissa paitsi paceissa Salah voittaa kaikessa. Ja shootingissa varsinkin se on kova. Ja passing on myöskin tärkeä. Eiku passing ei näy jostakin syystä, en tiedä miksi. 86 passing ja 85. No, eiku hetken, mikä se oli? Mä en siinä näkynyt. 82, joo. Siis Salah. Siis tää on kolmanneksi parhain, mikä täältä voi saada. Parhain on Play of the Month Ronaldo ja toiseksi paras on Vinicius Junior niin hinnaltaan. Ja tää on kova kyllä. Menee RVX. Toi antaa upgradea tiimi, herra jestas. Ja se on tosiaan hyvä, että ne RV voi tulla oikeasti kuka vaan. Aivan kuka vaan. Sen takia mä toivonkin just Viniciusta, että laitoi voi tulla ihan kuka vaan. Ja tää oli kyllä ehdottomasti hyvä upgrade. Tää on about semmonen 500 tonnin pelaaja. Musta tuntuu, että sen hinta on niinku. Jos se tulisi nytten, niin sen hinta olisi paljon alempi. Mutta silti, kova kortti. Mä veikkaan, että täällä kuitenkin joku Hunteri olisi paras, koska täällä on niinku hyvä shooting ja pace kyllä, mutta ne voi aina parantaa. Mä sanoisin, että no Hunteri näkään mulla ei ole, mutta koko Engine. Ehkä Engine on nyt näistä paras, mikä mulla löytyy tuolta klubista. Ja mulla on myös tommonen 15 tonnin paketti. Tää on vaan sekin tästä. Ja, mä en oo 100% varma, jos joku tietää, niin montako noita SBC:itä tulee vielä, missä on noita Footbirthday tokeneita. Koska mulla tarvitsee hetkellä vielä kaksi 86X7 pakettiin, joka tuun tekemään. Jos ei tuu enempää, niin mä tuun vaan sitten grindamaan niitä objektiveita sitten. Ei niitä paljon kyllä tarvitse grindata, kun vaan ne kaksi. Mut hei, täältä tulee ei ketään. Mut siis toi Salah oli kova. Toi Salah oli niinku, se on nyt se kolmannes paras, mikä tuolta voi saada mun tietääkseni. Mitä kuvia on nähnyt ja videoita. Kelpaa varsinkin, koska toi Rodrigo oli hyvä. Sillä on ehdottomasti hyvä stamina, mutta muuten se oli pieniä miinuksia siinä kortissa, just se passing. Mikä Camille tarvitaan olla. Sillä kuitenkin Salahin on 4 parempi passing. Mä en 100% tiedä, että ei siis niinku Salahin rooli ei oo Cami. Musta tuntuu, mut kyllä se toimii. Hei, kato, 5000 coinsia, kelpaa. Ilmaiset 5 tonnia, no lähtee instanttina, tietääkseni ainakin just vähän aikaa sitten meni, mutta en tiedä, hinnat voi tippua. Mutta musta tuntuu, että 5 tonnilla tulee aika nopeasti ja näinhän ei ole, okei. Okay. No, ei ainakaan ihan instanttina, mutta musta tuntuu, että kuitenkin kun se tunti menee, niin se on jo ehtinyt myydä. se myi sen instanttina, se visko, kyllä. Eli noin niinku, Camis CMX on ainoa, mikä myy enää instant ja 5K, se STCFX myy joku 4,5 tonnia instanttina, mutta silti. Toi oli kyllä kova toi Salah, ja tänään tosiaan tullaan pelaamaan tällä yksi matsi. Korttina tää on kyllä kova, hyvä pace, hyvä shoot. Ainoa, mikä on vähän nyt huono, on huomasin, että toi weak footti, joka on vähän nihkeä kyllä. Mulla on ollut Stoichkovialla oli myös kolme tähän weak footti, joka on vähän nihkeä, joo. Rodrigolla on, mikäs weak footti silloin 4 vähän joo. Et se on vähän huono kyllä. Se on oikeastaan ainoa, mikä Salahin löytyy huono, on toi weak footti. Ja kun tää weak footti, sillä voi elää, mutta kyllä se huomaa, että jos se ei ole sen oma jalka, siis se parempi jalka, niin kyllä se huomaa pientä semmoista huonoutta siinä kortissa. En tiedä, mutta lähdetään tosiaan pelaamaan. Lähdetään pelaamaan yksi matsi.
Ja tota, katsotaan mitä tuo Salah oikein toimii. Se tulee suoraan pelaamaan cameoita, mun ei tarvitse tehdä mitään custom taktikseissa. Meillä on nyt 189 tällä hetkellä. Toi Salah saattaa olla vähän outdated kortti kuitenkin, koska tota, sillä on... On silti tota, se on aika vanha SPC, mutta kyllä se kuitenkin toimii ehdottomasti. Ja hei, tällä on mukava tiimi, täällä on mukava tiimi. Siellä on Vlahovic ja full seria tiimi. Se ei ole mikään niin, niin erikoinen, mutta en usein näe kyllä full seria tiimiä. Kovia kortteja kyllä. Vlahovic en ole varmaan kertaakaan nähnyt ehkä just draftissa, mutta normitiimissä en. No, voidaan sitten parantaa pelaamista, kun tehdään tämmöistä pientä liikettä. Syötään tuosta Neymarille ja Neymar laukoo. Maali kyllä, se on siellä. Maignan tekee jotakin ihan omia. Toi Maignan on ehkä pelin huonoin maalivahti. Siitä mä oon kuullut ja mä oon myös nähnyt vihulta, että ei se osaa puolustaa ollenkaan. Mutta hei, saatiin jo maali. Ja oh no, ei haa. Aika laki kyllä. Okei, mä nyt yritän lopettaa valittamassa noista tuuletuksista. Jos ne on tommosia aika mitättömiä. Jos ne joku sampatanssi, niin sitten ehkä voin. Mutta noista nyt pitää ehkä oppia, että ei ehkä kuitenkaan tarvitse jokaiseen suuttua. Kylläkin voin aika tuulettaa, jos mä haluan, vaikka nyt tästä. Ja kyllä, lähdetään tuulettaa. Ihan, en mä tiedä mikä tää on, mutta tuuletetaan ihan tälle. En mä tiedä. Mä voisin auttaa nyt tuulettamaan ja ihan vaan, jos vastustaja tuulettaa, niin mäkin tuuletan. Mut hei, 2-1 blokki, mutta riittääkö se siltikään? Ei, mitä mä teen? Toi oli täysin mun oma vika. Mä en tiedä. Toi ei jotenkin tosi typerää tässä taas. Se taas läpi ja laukoo maalin kyllä heti aloituksesta jälleen kerran. Nyt se on 3-2. Neymar vetää. Onks tää nyt Neymarin hattutemppu? Jos mä ihan väärässä olen, niin Neymar on tehnyt jokaisen näistä maaleista ja se on jo 3-2. Mä oon vieläkin... Oh no. Oh. 3-3. 27 minuuttia mennyt ja 6 maalia tullut jo nyt. Mä Salah oon kyllä tehnyt mitään erikoista työtä, mutta sillä mä en oo oikeastaan paljonkaan mennyt, mut silti... Ei, tekee maali, joo. Eka kerta, kun tää vihu pääsee johtoasemaan. Saakeli Kiesa, toi on kyllä kova kortti toi Kiesa. Kiesan kortti on kyllä kova. Katsokaa se statseja oikeesti. 96 pace, 93 dribbling, 90 shooting. Musta tuntuu, että ton rating ei pitäisi olla niinku 89 vaan joku 92 varmaan. Niin saakelin huonoa. Ei. Noniin. Kimpoo pelaajista ja kaiken näköistä ja tekis mieli kyllä liivata tästä matsista vaan. No liivataan tästä matsista vaan, mä en oikeesti, en mä vaan jaksa. Tehdään nopea arvio tosta Salahista ja vertailu tuohon Rodrigoon. Salah ei nyt enää tehnyt mitään tehoja erikoisemmin, hävittiin matsi, koska mä nyt en jaksanut tossa loppuun pelata. Olisin ehkä voinut peitä tasoihin tai tämmöstä, mutta en mä nytte. Mitä tosta Salahista voi he sanoa? Onko se 500 tonnin värtti silloin joskus? Niin joo, ihan kova kortti. Onko se parempi kuin Rodrigo? Kyllä mä sanoisin, weak foot ehkä vähän huomasi, että oli huono. Vasen jalkainen, joten pitää ehkä pistää se vasemmalle. Eikö pelasko se vasemmalle puolella? En tiedä. Mut yksi juttu ennen kuin mä lopetan tää video tähän, niin on tämä, että me otetaan täältä pressure, tämä meidän attackki, tää mun. Ja me pitää vaihtaa näitten paikkoja, koska Nuno Mendesillä on 4 tähän weak footia, Hernanilla 3 tähän weak footia. Ne on molemmat vasen jalkaisia, joten se on parempi, että toi on tuolla. Ja Salah on vasemmalla. Mä en ihan tosiaan, Salahin paikka ei oo kyllä käminä, mutta toi kämi on vähän niinku laita, ymmärrättekö te? Se on toi 4-2-2-2-kosessa kämin rooli on tosi niinku laita hyökkäjän pelipaikka. Jos tajuttaisiin mitä mä tarkoitan. Ja ennen kuin me lopetan tää video tähän, niin mä haluan vielä katsoa sen ihan teidän kanssa, että montako footbirthday tokenia mulla on. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ja 12, jos en mä aivan väärässä olen, niin 14 tarvitaan siihen 86x7 pakettiin. Ja se mä tuun tekemään, kyllä mun on pakko varmaan tänään grindata siihen. Ja tälleen käydään katsomassa Vapsesta. Näitä mä en tuu tekemään, vaan teen tämän 86x7, 14han se oli, eli mä tarvin 2. Ja ennen kuin me lopetaan, niin käydään vielä katsomassa objektiveista, että mitkä ne on ne 2, mitkä voisin nopeasti grindata. Kuten mä sanoinkin, niin musta tuntuu, että täältä Milestonesissa tää on tää Foot Birthday, vaan Foot Birthday Rush. Tää on helpoin, vaan Foot Birthday Tour. Tää on helpoin, koska amatöörissä on semmonen juttu, että sä voit vaan niinku jättää sen ohjaimen, kun sä oot yhden maalin, sä voit jättää sen ohjaimen niinku
muistaakseni beginneri amatööri sille, että ne vihun pelaajat ei osaa ottaa sitä palloa haltuissa paikoillaan. Niin tolleen saa sen, ja sit voi tehdä tämänkin samaan aikaan. Joten mä tuon tunnen tänään varmaan tekemään, ja huomenna tosiaan avataan sit se. Ja varmaan sitten täältä tää, musta tuntuu. Mutta kommentoikaa alas, mitä, jos te olette tehnyt ton uusimman Jerin review player pikki, niin kertokaa alas kommenteissa, mikä on teidän niinku nosto sieltä. Mä vikkaan, aika moni sanoo player, että mä oon Ronaldo. Totta kai sä oot voinut sanoa sen, mutta aika moni varmaan sen sanoo. Ihan vaan, että se kuulostaa kivemmalta. Mutta silti, kommentoikaa alas ja olkaa rehellisiä, please. Se on kiva kuulla, että jos joku sanoo, että joo, sain vaikka ihan turhan, vaikka ku Galenon, niin sitten on se, että okei, ainakin se on rehellinen. Mutta mä sanoin sellainen Salahin, joka on tämän player pickin kolmanneksi parhain kortti Playoff-timantin, kahden Playoff-timantin jälkeen. Mutta mä lopetan tämän videon nyt tähän, eli kiitos kun katsoit tämän videon, muistakaa vasta tykkää sitä kommentoida. Ei muuta, nää seuraava videon parissa, moikka, moi!